Hei, mun nimi on Elli ja nyt messuohjelmassa on mun kanssa juttelemassa Tanja. Me puhutaan vähän siitä, että miten nämä poikkeukselliset ajat on vaikuttanut hääparien arkeen ja miten se on muuttanut myös häiden järjestelyä ja hääalaa. Kiitos Tanja, kun me ollaan saatu sut tänne juttelemaan. Moikka ja kiitos itsellesi. Aloitetaan siitä, että miten tämä on näkynyt nyt nämä poikkeukselliset ajat hääparien arjessa? No, vähän väistämättä mulla tulee ensimmäiseksi sellainen mieleen, että aika epävarmoina hetkinä ja tunteina ja ehkä vähän sellaista ikävää surua ja pettymystä. On varmasti ollut monen niin kuin hääparin kuluvat kuukaudet täynnä. Et on niin kuin jouduttu silloin keväällä miettiä sitä, että siirretäänkö, ja sitten on pakosta siirretty niitä hääjuhlia ja nyt taas ollaan niin kuin tässä tilanteessa, että ei oikein tiedetä, missä tilanteessa ollaan, mutta jotkut sitten tietysti on jopa joutuneet niin kuin ehkä siirtämään ne häät kokonaan päivään X. Että nyt ollaan ehkä semmoinen, tai sellaisessa niin kuin epävarmoissa ajoissa ollaan elelty kovasti. Joo, varmasti tämä on tuonut paljon niin kuin muutoksia myös häiden järjestelyyn. Miten hääala on sun mielestä muuttunut nyt kuluneiden kuukausien aikana? Varmaan aika isojakin muutoksia tullut. On, ja varmaan niin kuin ehkä silleen isoimpana näkyy se, että häät on pienempiä. Hääjuhlat on pienempiä ihan niin kuin pakosta suosituksien mukaisesti, mutta sitten myös ehkä sen takia, että parit on halunneetkin järjestää sit pienemmät juhlat ja just nämä mikrohäät ja tällaiset, niin niiden suosio on noussut kovasti nyt näiden kuukausien aikana. Ja no sitten hääparit on keskittynyt ehkä pelkästään siihen seremoniaan. Ollaan vaan vihitty ja tehty se, niin kuin menty naimisiin sinä päivänä, mutta järjestetty ne juhlat sitten myöhemmin, tai ehkä ne on ensi vuonna tai sitten joskus. Ja ehkä sellaisen mä nostaisin myös, että just tällaiset niin kuin etäyhteydet ja nämä niin on nousseet hääpareillakin. En tiedä suureen suosioon, mutta siis kuitenkin ne on noussut sellaisena välineenä tuoda niitä rakkaita ihmisiä siihen hääjuhlaan, mikä on joka tapauksessa haluttu järjestää. Niin mun mielestä tällaisia. Joo. Onko paljon tämmöisiä niin kuin karkaamisia vähän niin kuin nyt ollut, että on kauniit niin kuin puvut ja kaikki, mutta sitten lähdetäänkin vaan kahdestaan jonnekin. No mä uskoisin, että niitä on, että joo, että mennään vaan tosiaan niin kuin kahdestaan ja ehkä siitä kaiken sen sellaisen, miten epävarmaa ja nyt mä en niin kuin jaksa enää, että mennään nyt niin kuin kahdestaan naimisiin ja voidaanhan me järjestää ne juhlat sitten niin kuin myöhemmin. Et varmasti on niin kuin näitä pareja tosi paljon ja kyllä mä tässä niin kuin lähipiiristä myös tiedän tällaisia, jotka on niin kuin ottanut ja lähtenyt jonnekin muualle sitten, niin kuin, ei ehkä heivaten niin kuin kaikkea sitä alkuperäistä suunnitelmaa. Mutta tehnyt sitten siitä omasta hääjuhlasta ihan oikeasti sit sen näköisen, mikä tuntuu itsestä tosi oikealta ja hyvältä. Niin sitten kun ollaan taas vähän ehkä selvemmillä vesillä ja tulee tutummaksi nämä tällaiset rajoitukset ja nämä, että miten niitä niin kuin voisi sitten niitä häitä juhliin, niin sitten on helpompi ehkä myös järjestää ne juhlat. Ja nämä, ehkä just se epävarmuus ja tällainen saattaa sen tavallisenkin häästressin päälle aiheuttaa semmoista kireyttä tai niin kuin muuten vaan semmoista epämukavaa fiilistä. Niin miten tätä pystyisi vähän niin lievittämään ja ehkäisemään tällaista niin kuin pelkoa ja epävarmuutta? No, täytyy puhua kovasti. Kovasti täytyy puhua niin kuin keskenään sen pariskunnan, että niin kuin tavallaan tuoda ne kaikki tunteet, mitä siellä on, niin julki, eikä jäädä itsekseen miettimään ja väkisin vääntämään jotakin asioita, vaan niin kuin puhuu ja kuuntelee totta kai niin kuin muidenkin mielipiteitä, mutta sit niin kuin keskittyy vaan siihen niin kuin oleelliseen
että me ollaan nyt niin kuin menossa naimisiin ja me halutaan mennä naimisiin, niin eihän niin kuin sen esteeksi tavallaan tule koskaan mikään muu kuin ne kaksi ihmistä, jos näin on. Mutta siis että niin kuin, kyllä, niin kuin te voitte mennä naimisiin ja tehdä niin kuin te haluatte. Ja tota, ei niin kuin, semmoinen niin kuin turha pelko, että jos sä kannat sellaista pelkoa koko ajan matkassa, oli se asia sit mikä tahansa niin kuin häihin liittyen, niin eihän se niin kuin kanna kovin pitkälle. Et kannattaisi niin kuin vähän rauhoittua. Ja sitten kelailla niitä asioita, että mitkä on niitä tärkeitä juttuja, ja miettii ne yhdessä. Ja tehdä niin kuin yhdessä niitä päätöksiä, ja olla sitten niin kuin kahdestaan siinä. Niin naimisiinhan mennään rakkaudesta siihen toiseen ihmiseen, niin varmaan siitä on hyvä ammentaa sit sitä niin kuin, semmoista niin kuin iloa siihen, vaikka suunnitelmat muuttuukin. On, ja siis jos ne suunnitelmat muuttuu koronasta tai jostain muusta aiheesta johtuen, koska ainahan voi niin kuin tapahtua ihan mitä vaan, mutta ethän sä voi niin kuin tavallaan järjestää tai suunnitella sun hääjuhlaa siltä kantilta, että mitä jos niin kuin käy näin tai näin. Et onhan se hyvä, että on joku ehkä pieni, kevyt varasuunnitelma olemassa, nyt varsinkin kun on tällainen uusi asia meillä kaikilla tässä edessä, mutta silleen luottamuksella, tai siis kovalla luotolla ja sillä rakkaudella, kun menee eteenpäin, niin mä uskon, että sillä pärjää hyvin pitkälle. Niin, tämä nykyinen tilannehan ei ole ainoa, minkä takia hääjuhlaa saatetaan joutua siirtämään tai jopa perumaan, niin pitääkö aina olla vähän varuillaan? No joo ja ei. Siis että ei tietenkään pidä ajatella, nyt minä suunnittelen nämä häät ja sitten kun tulee oksennustauti tai jotain muuta vastaavaa, niin minä teen näin ja näin. Mutta siis ei pidä olla varuillaan mun mielestä, koska eihän maailma sit myöskään kaadu siihen, että jos se juhla ei mene just niin, kun on itse suunnitellut, eihän koskaan niin kuin elämässä mikään mene, kuten joku on suunnitellut mielessään sen, vaan jos tulee niin kuin tällainen joku ennalta odottamaton takapakki tai jotain muuta, niin sitten niin kuin tavallaan pysähtyy hetkeksi ja miettii, että mitä tässä on nyt tapahtunut ja minkä takia ja miten me voidaan niin kuin tästä huolimatta jatkaa eteenpäin. Et ei kannata, mun mielestä, jos vaan niin kuin pystyy välttämään sen paniikin ja sellaisen turhan niin kuin sellaisen lietsonnan, että nyt apua kaikki menee pieleen, kun tämä yksi juttu niin kuin meni pieleen, niin siitä tulee vain niin kuin paha olo itselle, etkä sä pääse ehkä sit niiden suunnitelmien kanssa eteenpäin. No, olisiko tähän sitten just tuollaiseen pieneen paniikkiin, niin sen lisäksi, että sä kommunikoit sen toisen kanssa, niin voiko näitä tällaisia ajatuksia ja hetkiä lähteä vähän niin kuin yhdessä pakoon? Että ottaa semmoisen. Niin, että lähden tästä nyt parin viikon hengähdysreissulle. Vai miten, tarkoitiko se esimerkiksi? Niin, että mikä voisi olla tällainen, millä tämmöisen niinku ajatuksen juoksu voisi niinku pysäyttää sen lisäksi, että sä kommunikoit sen toisen kanssa? Niin, aivan. Siis en mä tiedä. Ehkä niinku, no just siis se, että juttelee ja sitten hyväksyy sen asian. Mutta myös, että jos tuntuu niinku ihan ylitse pääsemättömältä nyt miettii niitä asioita, ei oikein niinku, nyt ei vaan niinku pysty, niin sitten voisiko ne suunnitelmat sitten vaikka viikoksi kahdeksi unohtaa ihan kokonaan. Ja antaa niiden niinku olla, jos se on mahdollista aikataulujen puitteissa. Ja sitten sen parin viikon jälkeen niin ehkä niinku kaivaa ne siihen uudestaan esille ja käydä läpi niitä omia tuntemuksia, mitä sen aikana on syntynyt. Ja miettiä sitten sen puolison kanssa, että onko nämä nyt ne juhlat, sen tyyppiset juhlat, mitkä me oltiin niinku alun perin haluttu, vai haluttaisiko me nyt oikeasti ihan jotain muuta, kun siihen tavallaan tarjoutui mahdollisuus. Mites sitten, kun tämä on varmaan aika paljon tällaisia valintoja täynnä nyt näin epävarmoina aikoina, niin miten löytää sitä luottoa omiin valintoihin, koska monet ihmiset eri tavalla
päättää vaikka oman hääjuhlansa suhteen, niin miten sulla on niinku luottoa siihen, että se sun valinta, ja miten valasta luottoa itseensä, että se oma valinta on just se oikea? No mä oon niinku jotenkin sitä mieltä, että kyllä sä niinku tunnet sen täällä sun sisällä, että onks nämä juhlat ja nämä päätökset menossa siihen oikeaan suuntaan, mikä on niinku meille se juttu, vai kuunteletko sä niinku ulkopuolelta tulevia ohjeistuksia liian tarkasti, tai lähimmäisiä, niinku, että mitä he toivoisivat ja mikä heidän niinku tavallaan ajatus siihen asiaan on. Et totta kai niinku pitää tällaisina erikoisina aikoina nyt miettiä siis silleen, että eihän me nyt haluta niinku kellekään myöskään mitään pahaa, että emme halua niinku tartuttaa mitään tauteja, oli se tauti nyt mikä tahansa, niin emmehän me nyt halua niinku sellaista kellekään, mutta niin, kyllä mä niinku uskoisin, että kun sä niinku oikeasti oot itsellesi rehellinen, niin kyllä sä niinku löydät sieltä sen, että mikä niinku on se sun tapa juhlia. Ja onhan tässä, niinku sit mä ymmärrän niinku myös sen, että kun järjestetään nyt hääjuhlia, niin kutsutut, niin aika moni saattaa ehkä pelätä tai olla varuillaan näinä aikoina, mutta tavallaan pitäisi myös kunnioittaa näitä niinku kaikkien omia tällaisia mielipiteitä, mutta sitten jotenkin mä niinku ajattelisin, että sinne juhlaan sitten tulee kuitenkin ne teille niinku rakkaat ja pystytte varmasti järjestämään niinku sen juhlaan turvallisesti ja niinku niiden rajoitusten mukaan, mitä meille on nyt sitten tähän hetkeen annettu. Mutta siis vielä sanoisin, että kuuntelee itseään, niin kyllä se sieltä löytyy ihan varmasti. Joo. Miten, mitä vinkkejä sä antaisit pariskunnille, että mitä ne voi niinku yhdessä tehdä, mikä toisi sit vähän sellaista niinku, rennompaa fiilistä ja sellaista veisi sitä niinku pelkoa pois? Et olisiko se vaikka just joku pieni matka tai... No vois siis, mikä ettei niinku, et lähteä sit yhdessä jonnekin, eikä se nyt tarvi olla mikään niinku pitkä reissu, vaan ihan vaikka omalla paikkakunnalla vois niinku fiilistellä kahdestaan. Tai sitten ehkä sit myös ystävien kanssa vietetty aika ja heidän niinku ajatusten peilaaminen niihin omiin ajatuksiin voisi olla myös ihan hyvä juttu. Ja sitten semmoinen, että jos kovin se elämä on niinku muutenkin sellaista hetkistä ja ne hääjärjestelyt on olleet niinku tosi hektisiä ja nyt on vähän tullut sellaista pausnappulaa, niin voisiko sitä niinku jotenkin sit ihan rauhassa taantua miettimään niitä asioita. Ja nyt kuitenkin, kun vaikka ei pidä koko aikaa olla varuillaan ja pelätä sitä pahinta, mutta mitä jos käykin niin, että viime hetkellä pitää, oli se syy mikä tahansa, että tulee viime hetken muutoksia, niin miten tällaisesta pettymyksestä sit pääsee vähän niinku yli vai siirretäänkö ne sit vaan niinku toiseen ajankohtaan ne juhlat? Niin, siis onhan se aikamoinen, että jos vaikka joutuu hääviikolla häänsä perumaan, niin eihän se nyt mikään mukava juttu ole. Ja siinä sit puhutaan jo niinku siitä henkisestä tuskasta ja sitten taas myös niistä taloudellisista asioista. Että varmasti ollaan jo siinä vaiheessa, että sitten tulee jo rahallisiakin menetyksiä. Mutta sitten pitää siinäkin kohtaa ehkä miettiä, että mikä tässä nyt on sitten tärkeintä. Että yritetäänkö niin kuin jollain tavalla väkisin tähän ajankohtaan ne nyt järjestää ne häät, vai voisiko sitä asiaa niin kuin ajatella jollain muulla tavalla. Mutta ehkä niin kuin tärkeintä on sit kuitenkin se, että sä sit näytät vaikka sen sun turhautumisen, ettei pato sitä tonne minnekään sisälle, että vaikka sitten yksinään raivoaa kotona tai huutaa tai jotain, mutta päästään sen niinku ulos ja yrittää käsitellä ne tunteet, mitä siellä on, ja sitten taas sen puolison kanssa yhdessä niinku käydä niitä läpi, että ollaanko nyt samaa mieltä näistä asioista. Ja sitten se, että jos ne häät nyt niinku joutuu sillä niinku ihan viime minuuteilla perumaan tai siirtämään,
pitkästä, niin ei se maailma siihenkään sit ehkä kaadu. Totta kai se nyt on ihan hirveä asia, enkä mä nyt vähättele kenenkään mitään tuntemuksia, mutta aina kannattaa laittaa ne asiat siihen perspektiiviin, että mikä niin kuin on nyt tärkeää ja voisiko teidät sitten kuitenkin vaikka vihkiä siinä hetkenä ja sitten järjestää ne juhlat uudestaan, kun on siitä ehkä suurestakin pettymyksestä selvinnyt. Eli mitkä nyt tämän keskustelun pohjalta olisi sun tärkeimmät pointit hääpareille, joilla on häät tulossa, jotka on ne ehkä joutunut jo siirtämään ja sellaiset, kellä eletään nyt just niitä epävarmimpia aikoja? No se, että elää siinä hetkessä nyt kaikin puolin ja luottaa itseensä ja niihin omiin tunteisiin ja siihen, että varmasti niin kuin kaikki aina järjestyy. Että nyt on pakko sellaiset ihmiset ehkä, jotka haluaisi kovin niin kuin pitää niistä langoista tiukasti kiinni, niin nyt on ehkä aika hiukan niin kuin antaa sitä siimaa ja olla silleen rennosti, että ehkä nyt tulee sellaisia hetkiä tästä vielä, että joutuu tekemään sille omalle hääjuhlalleen jotain kompromisseja. Mutta ei pelätä, nautitaan, koska häiden suunnittelu on aina yhtä ihanaa ja niin se pitää olla myös tulevaisuudessa. Se on yksi elämän tärkeimmistä päivistä. Ja tärkein kaikista on se rakkaus, että rakastakaa niin kuin toisianne ja uskokaa siihen, että se teidän rakkaus siellä niin voittaa kyllä nämä kaikki esteet. Joo. Oliko sulla vielä jotain vielä ajatusta liittyen tähän vaikka tulevan vuoden hääjuttuihin ja tällaisiin? No sen voisi tietysti sanoa, että on kovasti opovaltu, että 2021 on kuuma häävuosi, että siellä varmaan niin kuin nähdään kaikenlaisia häitä. Että odotan kyllä tosi innolla, että mitä ensi vuosi tuo tullessaan ja näitä kaikkia persoonallisia ratkaisuja, mitä nämä hääparit on niin kuin saaneet aikaan. Niin, kyllähän tämä paljon varmasti niin kuin hyvääkin voi niin tuoda tullessaan. Joo, siis kyllä ei tässä nyt pidä niin kuin koko ajan olla niin, että kamalaa ja hirveätä, että miten me nyt selvitään, vaan se, että ainahan niin kuin kaikessa on myös jotain hyvää, niin kuin tässäkin, niin varmasti niin kuin tullaan luomaan uusia tällaisia niin kuin häätrendejä ja tällaisia tapoja viettää hääjuhlaa. Et odotellaanpa vaan sitten, että mitä kaikkea ihanaa me nähdään ensi vuonna. Niinpä. Hei, kiitos Tanja paljon. Kun tulit tänne vieraaksi, loistavia vinkkejä ja odotan itsekin innolla, että mitä kaikkea se ensi häävuosi tuo tullessaan. Kyllä, kiitoksia. Kiitos.